No niin, morjesta, morjesta. Tervetuloa kanavalle. Tänään tehdään taas tällainen makeampi haaste. Eli on ollut liikkeellä se jaffakeksi haaste, mutta mä tein sen halvemmilla Rainbow Leivoskeksellä. On juurikin ihan samanpainoinen keksi. Katoin tuolta netistä vielä speksit ja punniin tämän yhden keksin, niin molemmat painaa 13 grammaa, sekä jaffakeksi että tämä keksi. Elikkä molemmat on marmelaaditäytteisiä keksiä, eli ihan sama keksi periaatteessa. Toinen on vaan vähän halvempi. Vähän. Jes. Hui. Tänne on 100. Siis tätä on laskettu. Tässä on 3 nippuja ja sitten on yksi yhden nippu. Elikkä nippu. Eli siinähän niitä on. Huh. Voihan se makee himo lähteä taas hetkeksi. Ja aikaa vastaan vedetään ja yritetään mahdollisimman nopeasti. En ole ikinä tätä testannut, että saa nähdä miten tämä menee. Arvelin nuo 3 nipun tulevan semmosia suullisia. Suunnilleen. Aikaa. Alkaa. Nyt. Yllätykseni huomasin, että olikin kuiva. Kylläpä rupes loppua kohti tuo makeakin tökkiin. Joo, kyllä ihan se takapotki, että piti ihan tunkea takaisin. Hei, katsotaan, kun kalorit. Tässähän on yhtä paljon kuin energia on 382 kilokaloria per 100 grammaa. Eli ja paketissa on 300 grammaa. Paketteja meni 4 täyttä ja sitten 1 puolikas periaatteessa. Kun siinä on 24 paketissa. Bah. Ei puolikasta, kun ihan sitä muuta 4 keksii sitten viimeistä. Joo vain. Ei mitään. Siinä tuli semmonen meikäläisen aika ja katsotaan mihin se riittää. Nyt siis te tiedätte jo nämä, mutta mä sanon. Tilatkaa kanava, jakakaa kavereille ja sille niin. Peukku alattaa ylös ja parakaa kello. Jos ei mitään, syksyllä nähdään taas tai taas syksyn mittaan tulee kauheasti jänniä juttuja, niin pysykäähän kanavalla. Se on morjes.